Hetkinen, nyt meni jotain vikaa. Sampa 90 esittää. Mitä? Noin, nyt on paljon parempi. Tervetuloa takas seuraamaan pelataan Legend of Zelda Oracle of Seasons. Viimeksi me saatiin Road of Seasonsia kesän voimat. Tai mitkä nyt onka. No se kesän jutun kuitenkin. Homman kulku on nyt näin, että menemme seuraavaan mestaan. Pieni hetki, mun täytyy siirtää tuolia vähän lähemmäs. Tuntuu sille, että niin meikäläinen jo tarvii jatkokädet melkein. Tämmöstä paskaa huumoria tähän väliin. Mä muistan vieläkin, kun mulla olis kidin nää Game Boy Colorilla. Näitä tuli mätetty kesällä, niinku kesällä ainakin joskus tuli mätetty ihan kivasti. Nää menee niinku, no menee, jos on kaikki noin, niin se menee sille kesä, syksy, talvi, kevät, siinä järjestyksessä. Level 3, Poison Moth Slayer. Okei. Nää saattaa vaikuttaa nartulta, mut nää on helppo. Sen kun kääntää vaan kilvel nurin ja sitten lyö mieka. Helppoin nakke. Työnnellään sinne, noin, just tota. Sydäntä lähin hakee. Mitäs tää pöllö tietää? Se varmaan, musta tuntuu, että se mainitsee vaan tosta nuista, mitkä mä päihitin just äsken. Good defense is the best offense against spikes. Jep, arvasin. Tää kyllä taitaa olla aika kovalla mus. Mikä vittu tolle tuli? Se tippu. No niin, jatketaan. Eikä tolle on narttuja tarpeeksi. Ja just se olisi tullut, kun meikäläinen jatkaa nauhoittamista. Mä ajattelin, että niin mä en jaksa enää odottaa, mutta kerkesin. No, Tomi saa nähdä sen sitten, kun tää nauhoitus on valmis. Mä näytän sen pätkän sille. Tässä nimittäin kävi vähän hassu juttu. Jatketaan eteenpäin. Ei! Ja tossa hyvä yleisö on hyvä syy, miksi noita fucking käsiä pitää välttää. Saatana heittää takas tän. Voi vituran tuiske. Saatana. Äijä! Miksi oot noin paska pelaamaan yhtäkkiä? Se on kyllä kiva, että mä puhun itelleen tolleen kuitenkin, että mä niinku ihan kuin mulla olisi toinen persona. Vittu, mä skitsoilen tässä kuin viimosta päivää. No enpä skitso. Joo, vitsi ohi. Lepo. Vittu, nää kädet on niin vitun ärsyttäviä oikein. Jep, tuo ovi ei halu pysyä auki, tai tuo nappi ei halu pysyä alhaalla. Ratkaisu. Työnnettä. No, valitettavasti se ei auta tähän asiaan. Tomi ehdotti, että ratkaisuksi syö kalaa, mut Pasilla repliike. Mutta ratkaisu, oikea ratkaisu on sitten työnnet tuo fucking maljakko tonne. Te kyllä kerkesi. Tehän on muuten toinen kikka, miten noi voi tappaa. Ottaa tää pilli esiin ja puhalla siihen ja pätsäämme. Oi vittu, mähän meinaan tehdä kuolemaan. En mä nyt vielä saa kuolla. Vittu, tähän on vasta kolmas mesta. Ei! Kymmenen pommia. Tuo ei onneksi vihjaa mitään tää se tää juttu. Ei vittu, mua häiritsee nyt tää vähän. Kartta. Sydämiä. Ja niin tuo Tomi nyt kävi pelaa Black Opsia. Nuo äänet saattaa ehkä hieman kuulua tuolta, mut ei anneta se häiritä. Sydämiä, kiitos!
yksi sydän. Jos saisi vähän lisää, niin olisi kiva. Mitä, eikö mä pääsekään tästä? Pääsin. Tolle. Toi tosta, toi tosta, toi tonne, toi tonne, toi tonne. Elikkä toisin sanoen, te laitatte ne samalla tavalla, miten tuolla ylällä näyttää. Vittu, mä selostan tota. Tosi, niin pitää mun jonkunnäköis kommenttiraitaa vetää. Ei vittu näitä. Ah! Huhhuh. Ja sit nää paskat taas. Ui, kärpäne! Vittu miten onnekas. Olenkaan. Umpikoja. Ui vittu miten epäonnekas mä oonkaan. Teoks nää tuohon? Vau, toimii. Vittu, aika hyvä. Kannatti kokeilla. Hyi, näitä taas. Mulla ei yhtäkään avainta. Miten mä tohon pääsen? En mitenkään. Rappuset. Tästä ei löyty. Tollanen, ei vittu. Sitten tommonen lentävä paska. No! Sitten yrittää hukuttaa mut. Onneksi mä sain siitä sydämen. 30 rupiinia. Sehän kiva. Eiks... Aha, täällä ei ollu mitään. Turha reissu. No en mä tonnekaan pääse. Hyvä yleisö, näin hyvin mä muistan tän mestä. Tosin mä en oo kyllä ikinä tykännyt tästä mestasta. Jos siitä lähetään. Tää on vaan jotenkin ollut semmonen helvetin järjestävä mesta. Jostain syystä. No niin, se meni kiinni. Aha, nääkin on tullut takas. Elikkä pilli esi ja... Pacham. Tuo kannattaa pitää mielessä aina kun näkee nuita. Noin. Ja... tonne ei kannata mennä. Tuohon on erillinen kikka olemassa. Tuohon voi jäädä väliin, niin ei kannata kokeilla. Sieltä saatiin avain. Tota me tullaan tarviimaan. Hyvä havainto, Sherlock! Voi juman kekka! Totta kai me nyt tota fucking avainta tullaan tarviimaan. Jep. Vittu, olen taas itelleni täällä. Noin. Oi. Jos te olette tuttuja näitten Game Boy ja Game Boy Color Cheldos, eli Link's Awakening ja Oracle of Seasons ja Ages, tänä varsinkin tämän Seasonsin kanssa, te varmaan osaatte arvata, mikä esine me saadaan täältä mestasta. Mutta kaikki ei välttämättä tiedä sitä, joten mä en edes aio paljasta sitä. Ja se löytyy täältä meistä. Äijä. Mitä ikinä teetkin, niin tapaan ne silleen, että... mutta... Älä vaan it... Mä sanoin, että älä itse kuole! Voi... Mä tuun kohtaakaan. No niin, pitkän kamppailun jälkeen mä pääsin vihdoinkin takas tänne. Nyt kun mä saisin tuon yhden kaverin tänne vielä. Noin. Saatiin Rockfeather. Tämmönen höyhen. Tän avulla pystytään hyppäämään. Mä en oikeesti ymmärrä, miten mä oon näin paska pelaamaan yhtäkkiä.
tosi sen niin teoria, minkä mä vein siinä Mega Man 3 silloin, niin, että aina kun nauhoittaa, niin silloin tuntuu kaikki menevän pitkin viittoon. Oistepa nähnyt, kun niin mä, no mä tein sen offscreenis, mut oi, se mitä mä, minkä taistelun mä vein, että niin mä pääsin ylipäätään takas tohon, missä mä kuolin, niin voi jumalauta, sekin oli kyllä sellaista armotonta pelleilyä ja feilausta, ettei mitään rajaa. Ja mä oon kohtaas kuollu, vaan sen takia, kun mä oon tämmönen vitun pelle ja säädän koko aika jotain ja kuolen tässä ja otan osumaan ja vittu kaikkea muuta. Vittu oikein. Tossa on taas tuo pöllö. Mä en edes jaksa itseasiassa kuunnella tai lukea mitä se sanoo. Mä oletan, että niin tää pitää työntää tähän toiseen tällaiseen. Hypätä toho. Et vittu oot tosissa. Kompassi ei toisi ollut välttämättä pakollinen. No. No ei se nyt niin justiinsa. Kulutetaan nyt vähän enempi aikaa, koska kun mä oon tällainen idiootti edelleen. Mutta onneksi en samanlainen idiootti kuin Soinin. Ei millään pahalla Soinin, ei muisteta pahalla. Olen mies. Mitä se Tomi siellä hymyilee? Naarahtelee jotain. Se varmaan kuuntelee samalla mitä mä selitän täällä haukun Soinista. No tosin mä haukun sitä idiotiksi ja siinä DKC1-nauhoituksessakin. Tää mun ja sun sitä kaveruus on vähän tämmöset ihmeellistä, niin... Tää on oikees aika random tää meidän kaveruus. Sitä ei välttämättä ulkopuolinen ymmärrä. Mä en ois varma ymmärtääks Tomikasta. Se on oikees niin randomi, että niin... Ei sit ota mitään tolkkua. Ja arvatkaa, mitä hyvät katsojat? Yksi osuma, niin mä kuolen! Tiettäkö mikä on syy? Soini. No niin! Voi vittu! Tomi sanoi, että syy on Soini. En mä nyt voi syyttää Soini sen takia, koska se ei oo tässä. Sanoin, että se on sen syy. Oli vähän kysymys, että onks se. No siis Tomi kysyi, että se on Soini sen syy, mutta en mä voi Soinissa sitten, kun se nyt ei liittää mitenkään. No sanotaan näin, että sen idiottisuus on, se on tarkoittanut sen idiottisuutensa minuun, niin tää sen takia meni ihan persille. Ei vittu. Et voi syyttää Soinista, mutta se voi paukkua sitä yli kaikista. Tomi ihmettelee mun logiikkaa. En voi syyttää sitä, mutta voi haukkua sitä. Mitä logiikkaa? Tomi mielestä tossa ei oo logiikkaa. Okei, siinä ei välttämättä ole logiikkaa. Niin, hei tässä on naisten logiikka ja Sampan logiikka. Eikö se oo sama asia? Tomi sanoi, että eikö se oo sama asia? Joo. Ei tässä tuu mitään. Mä... Seuraava video alkaa siitä, missä mä viimeksi kuolin. Samppa kiittää, se on moro. Eijä.